Tervehdys. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takuulla yllätyt. Siellä on korkeita kallio. Siellä tietenkin kuka oletti, että tykkään korkeista paikoista, niin ajattelin, että nyt mennään taas johonkin korkealle, mutta ei mennä. Täällä on piilo. Eikä mikä tahansa piilo, vaan herrojen törnit ja männistön asekkätkö. Mut miettii, että 93 vuoteen asti ne on saanut olla rauhassa. Mutta muistaakseni se oli niin, että törnihän lähti Amerikkaan jo siitä vauttiko se Saksan kautta pienet vauhit. Törnin männistön asekkätkö. Saksan kautta Amerikkaan ja sitten törni kuoli sille reissulleen. Täällähän on tämmösiä kivoja onkaloita, johon pystyy laittamaan vähän vaikka mitä talteen. Hop! Siellä on onkalo. Mutta täällä on kaikkein suurin onkalo. Täällä on itse asiassa näitä koloja enemmän ja vähemmän. Tää on oikein röykkiä koko tää mäki. Mutta jos tänne mahtuu 100 000 itikkaa, niin kyllä tänne mahtuu kaikkea muutakin piiloa. On muuten itikkaa. Siinä on semmonen, en nyt mahtuisi ihan seisomaan tuonne koloseen, mutta ei tää suu aukko ole ehkä kuin metrin kanttiin se. Sit sinne mahtuisi tavaraa sisään. Kyllähän kun tämmösen piilottaa hyvin, niin eihän tätä kyllä mörkökään löyvä täältä. Ja kun tässä on näitä kolosia enemmän ja vähemmän täällä mäessä. Myöskin tuolla aivan ylhäällä. Niin se oli, että meidän sotasankari Lauri Törnihän lähti pitäisikö käydä vielä tuolla ylemmälläkin kololla. Lähti ulkomaan kiertueelle ja värväytyi Lari Tornina tuonne Amerikan asevoimiin. Jäi vähän niin kuin sille reissulle ja löytyi sitten jostakin viidakosta. Tippui näistä helikopterista muistaakseni. Mutta asekätkentähän, siitä oli tuossa taulussa siitä asekätkennästäkin, mutta siis nämä kaksi veijariahan oli niinku, vähän niinku erillään siitä kätkennästä, että nämä oli ihan itse ollaan vähän lainattu valtiolta tavaraa ja ollaan kätketty se tänne kivenkoloseen. Tämä ei niinku varsinaisesti liittynyt suoraan siihen asekätkentään, mitä tehtiin sodan jälkeen. Kun ajateltiin, että Venäjä tulee vielä ja miehittää koko Suomen, että ei ne sopimukset pidä kuitenkaan, kun ei ne ole ennenkään pitänyt. Mutta voidaan me vilastaa vielä tuolta infotaululta, mitä se sanoo tuosta
itse asekätkennästä. Me on itse vahvasti sitä mieltä, että tämä ei suoraan liittynyt varsinaiseen asekätkentään. Täällä kyllä saa katsella vähän jalkoja, kun täällä liikkuu. En tiedä. Oliko tämä sitten niinku enemmän Törnin vai tämän kaverin idea tuoda nämä aseet just tänne. Kun tuota... Siinä on itse ase kätkennästä. Asekätkentähän varsinaisesti oli melko organisoitua touhua ja tehtiin salassa vähän kaikilta, että siitä tiesi pieni piiri upseereja. Mutta täällä oli nämä kaksi sankaria, jotka tiesi tästä itsekätköstä. Tämä ei ollut missään kirjossa eikä kansissa, eikä kovinkaan ison piirin tiedossa muutenkaan. Ilmeisesti vain näiden kahden miehen tiedossa. Tällainen paikka. Nämä kalliot täällä vierellä on kyllä melko mahtavat ja niin kuin ehkä kuuluu, niin autojen ääni kuuluu tuossa. Ei ole varmaan 100 metriä tuohon valtatielle, joka tulee Enosta tähän. Mutta Törnihän oli siis taistelemassa tuolla Ilomantsissa ja nyt ollaan kuitenkin niin kuin Enossa. En tiedä mistä päin hän oli kotoisin. Mutta tänne tämä sitten tämä kätkö jostain syystä päätettiin laittaa. Tietysti onhan tämä semmoinen, että täältä tähän paikkaan pääsee monesta eri suunnasta. Että tämä ei ole minkään yksittäisen tien varressa, vaan tätä voi lähestyä pohjoisesta, idästä, etelästä, lännestä. On kyllä hieno kallio tuolla itse asiassa, tekisi mieli lähteä. Mutta tänne tuleva tiehän ei ole mikään valtatie. Tää on, sanoisin jo, että kasvanut melkoisen lailla umpeen. Mutta ei tuosta maantien varressa on parkki vaikka. Tai tuommoinen levike. Sinne kun jättää auton, niin tulee tuommoista pientä hiekkatietä vähän matkaa ja sitten kääntyy tänne kätkötielle. Kätköpolulle oikeastaan sanoisin. Ja tätä polkua on semmoisen 170 metriä luki tuolla. Kyllä tää on nyt ihan liikuttavissa. Tietysti jos sattuu vesisade tai vesisaden jälkeen tulee tänne, niin kyllähän täällä vaatteet kastuu. Mutta tällainen paikka. Ja helposti löydettävissä, tavoitettavissa. Paitsi tuo itse varsinainen kätkö on sitten tuossa louhikossa. Siellä on muuta itse asiassa. Tänne on joskus ollut vähän parempi tää reitti tulla. Penkit on hautautunut levikon sisään. Mutta tällainen paikka. Sotahistoria tällä kertaa. Katsotaan, mitä seuraavalle kerralle keksitään ja pistäkääs kanavaa tilaukseen, jos jorinat kiinnostaa. Kiitti, hei!